No se on Arskis ja Tonde taas kalassa. Katsotaan. Tää tuo ukko touhuata. Ei tuu mitään. Ei. No on sillä ainakin oikeet evät. Slot scored! Mistä tää tuot oot saanut? Ostanut joltain trokarilta vai miten? Trokarilta tietysti. No Kolmihan lokarilta. Miltä lokarilta? Ei saatana mitään. Tyhjää. Perkele. Mikä helvetin järvissä tämmönen, mistä ei saa kaloja. Tää! Käydään tuolla katsomassa. Kato. Mami! Is there any fish at all? Sano amerikkalainen, kun yritti kalastella jotakin. Auttaisikohan tässä kohtaa tuon ruotsalainen kalastusnauru? Ja vitut saatana. No, soitellaan.